Moi, miten menee? Ja tervetuloa mun uuteen Smash-videoon. Ha! Kusetin teitä! Tää on Multiversus, Warner Brothersin ja Player First Gamesin vastaus Nintendon ja Nickelodeonin Platform Fightereille, jonka avoin beta starttaa heinäkuussa 2022. Julkaisussa PClle ja kaikille konsoleille, Switchiä lukuun ottamatta. Peli tulee olemaan ilmaiseksi pelattava sekä laitteiden välillä vapaasti tahkottava. Lisäksi yhdellä alustalla saatu edistyminen voidaan siirtää toiselle Warner-tilin kautta, jotta ei tarvitse grindata samaa hahmoa kahdelle eri laitteelle. Meikä pääs tuurilla tämän pelin suljettuun alfaan, ja sen viimeisenä iltana minä ja Juhku päätettiin olla pelin rikkinäisin duo. Kaksi Ultra Instinct Shaggyä. Tosta siis, josta mä otin pienet hassut kohokohdat ja boksautin siitä teille tällaisen videon, että saadaan vähän tälle pelille semmoista pientä kuhinaa täällä Suomenkin puolella. Paras olisi nauttia tai Shaggy tulee sun ovelle. Tämän videon VIP-tasolla rahoittanut Halti Ikoji. Oi serverit sentään, Batmani. Mitä helvettiä. Double Shaggy, let's go. Nyt on silleen, oh fuck, double Shaggy. Ow. Joku, I'm a power up. Yeah. Tupla Shaggy rikkoo metan. Joo, siis niinku, kun toinen on käyttänyt power upin, niin sitten toinen voi käyttää ton power upin. Oho, nyt tulee Jake. Nyt vihu upee pelaa tosissaan. I saved my bro from a scum-sucking vampire! Oh, you whip your main? Yeah, let me whip up mine, you know, mate. Aha, haista paska. Ja ulos. One point for blue. Hyvä. And we have a winner. Nä. That friggin hurts, you know. Aha. One point for blue. Let's go double Shaggy. No more taking it easy on the scruffy guy. Oh yeah, let's go double Shaggy. And we have a winner. Double Shaggy. Nice one, yeah, man. Musta tuntuu, että se luovutti. Haluttaa luovuttaa. Taas muka rikki. Vitut tupla Shaggy. Huulisit miten... Ei vittu. Toi spinni on aivan vitun perseestä. Mä oon kalkkuna. Mä oon kuollut. Ulos. Ja siellä. Okei. Meidän pitää saada spinni. Pin. Oh. Ei oo normaali jäpä. Niku sairasta skuun. Uh-oh, Shaggy. Iso leipä! You underestimate my power! One point for blue! And we have a winner! Let's go! Ja sieltä! Oi vittu! Hei! Hyvä Jukku! Hyvä Jukku pelasti. Älkää unohtako tätä iltaa! Minäkään en unohda tätä ikinä! Noniin. Hei. Ohraantu. Please. Niinku ei kukaan ei pakota. Tai minä en tiedä. Joku siellä varmaan ohralla. Antulla on joku siellä vittu luoti. Niinku pyssy ohi. Like, if you don't gift subs to JM, you're going to have a bad time, man! Elossa vielä. Au. Noin. By the goddess! Ja sinne läpsuu!
sinne lopsuun! Mä käyn power-appaa. Oota hetki. Mä käyn power-appaa. Come on down! Ja ulos! Aika... Blutsot! Ja tasutetaan! Jamesta tuleekin Shaggy-meini. Et sä pussaile nyt ketään. Power-up! Tuo on kyllä ihan vitu rikki tää tuplasäki, ei siinä. Mä puffaan. Jukku, herätys! Mä puffaan sua. Jukku, I'm gonna get strong. Yes. Ja ulos. I'll avenge you, my brother, because I'm strong. Ja sieltä! 4-0, on hyvä olla. Ei vittu. Ja ulos. Au. Vittu huo pääsis tosta. Nyt! Nope. Aha, ne rupee saa kuulua muuhun heti. No nyt! Ei! Nyt! Aha! Mä tuun Jukku! Ei! Ei oo voi leivät, meni vituiksi jäpä! Paita pois heti kun matsi alkaa. Joo! 1-2 takaisin ja paita on irti! Ai niin joo, paita pois! Ulos! Give on down! Ha, mitä? Mitä? What? Ne yrittää hakee Jukkua, mun pitää pelastaa hänet! Tämä on vääryys. Fuck you, kurviitto. It's Shaggy time. Taas tää karnetti. Au. Juhku. Oh fuck, ei. Pääsen ylös. Still out! Still in! Ei, vitun pin. Mee vittu. Helvetti! Helvetti, mä en pysy kentällä. Come on, Johnny! Ei! Au, uu! Jo sieltä lapsähtää! Aha, serveri kaatu. Ylläri, pylläri, lylläri.